No heippa kaikille. Kuten nyt on tullut luvattu, että otetaan seuraavia, niin kun näitä vekkeitä riittää, niin semmoista pientä räppimistä esittelyä näistä kamppeista, että mitä nämä niin on. Ja tällä tavalla, että jotain käsitystä on niistä, että ei vaan pelkkää pintakuvaa niistä, niin siinä on muutamia jo näytelyjä kertonut, ja se mitä on eniten rakennettu, siitä on eniten kerrottavaakin, se on ihan luonnollista. Mutta otetaan nyt tällä kertaa tätä vuoroa eskortti, eli minun vanha uljas kilvaratsu. Eli kyseessä on siis vuoden 1969 malli eskortti, eli ykköskoppanen. Ja aina ollut enää semmoinen ykköskoppamiehiä. Näitähän mulla nuorena poikana oli paljon siviiliautonakin. Ja näitä on myös ollut pari kappaletta aikaisempakin myös kilva-ajopelin. Että vähän aina ollut näihin kallellaan. Ja tällähän on sillä tavalla vähän tarinaa tällä, että tämähän tämmöisen näen. Mulla tämän kärryn trallerin päällä, joka on muuten myös minun tekemä kärry, tein tuo joskus 20 vuotta sitten. Ja niin tällä ilman kaltsasuojaa, niin mulla oli 14 vuotta suunnilleen taivas alla tämä vekoti. Ja toki oli se sen näköinen sitten päällepäin, että siinä oli sammalta ja roska ja todella sontainen. Vähän niin kuin säälittäväkin näkyy. Mutta auto on jäänyt siihen rallerin päälle sillä, että ei missään nimessä se ei ole tekniikka vikainen. Tässä on ihan ajon jäljiltä, että viimeisen jäärata ajojeni jäljiltä olen ehyenä sen tuohon ajanut. Ja itse asiassa kaikki, mikä autossa on vikaa, niin näkyy päällepäin, kun auton kiertää. Että siinä on noista ralliarvet, niin kuin sanotaan. Rallirupia, mutta teknisesti auto on täysin ehjänä tuon jäänyt, mutta toki pitkä auton seisonta-aika, niin ei ne hyvää tee nekään. Mutta katsotaan vähän joo. Eli tässä tosiaan on puhutaan käytön jäljistä. Käytön jäljistä, kun sillä on menty erästäkin rallia ja tällä tappaa. Ja tässä nyt on vaan tietenkin tällainen tilajuttu. Taas pieni ongelma, mutta yritetään selvitä jotenkin. Ja älkää arvostako tosiaan näitä videoita, kun kyseessä on sillä, että minähän en ole mikään ammattilainen ja enkä mä näillä hae mitään maailmanlaajuista suosiota. Ideana on, että joka tykkää tämän tyylisten videoista ja maanläheisistä asiankerronnasta ja kuvauksista, niin tää on vähän suunnattu semmoiseen. No joo, eli lähdetään siitä, että siinähän on tosiaan OHC. OHCn 2-litrainen vata. Minäpä koitan päästä tähän väliin, niin ventakkaapa hetki, kun tämä nyt ei välttämättä ole ihan keikkumaton kuva, uskallan väittää. Niin katsotaanpa painaa, kun on valottu, kun se kellossa, niin painaa vähän penkki. Näin. Niin, hetkinen vaan. Mutta tulpat pois tällä hetkellä, koska kone kyllä pyörii ihan, ei siinä ollut mitään, mutta poistin tulpat ja siellä on nyt diesel ja sitten moottorissa, että auon sen ihan sitten viimeisen päälle. Sillä sattuu joku männärengas on vaikka tarttunut kiinni, niin leotellaan nyt varmalla kädellä asiat irti. Mutta täällä nyt ei ole mitään ihmeistä. Tämä on ihan perus vanhan liiton RS2-tonninen. Ei ole mitään ihmeellistä. Painaa oikeasti. Ei ollut aivan kevyt tuo. Hetkinen, vaikka mä pääsen pois täältä, kun minä olen täällä välissä sillä hankalasti. Se on ihan vanhan liiton. Ja itse asiassa tämä koko autohan on semmoinen niin vanhan liiton systeemillä tehty, mutta ei aina toki silloin, kun tämä auto on tehty, niin ei se silloin ollut mitään vanhan liiton systeemiä, vaan se oli sen aikaista käsitystä tekemisestä. No joo, eli moottorin on tosiaan RS2-tonninen OHC-kone ja siellä on muun muassa Saabin
veivit ja Volkkarin männät. Volkkarin männät, ja nehän pitää panna niinku väärinpäin sillä, että nuoli on normaalisti eteenpäin, niin tämä Volkkarin männät pannaan täällä, ne pitää panna niinku taaksepäin. Sen mä muistan. Nokkakselia en muista enää, että mikä se on. Ja pakoputkista on sillä, että mä en ole koskaan tykännyt niitä rakentaa sillä, että niillä haetaan niitä viimeisiä hevosvoimia. Toki tiedän, että sen saa näin olla, mutta se ei ollut koskaan mun juttu. Mä haluan vaan pakokasta kartanolle ja that's it. Ja tää aikoina, kun tää kävi penkissä, niin tässä olisi mennyt 200 rikki, jos olisi pakoputkista on tehnyt niin isot pojat tekee, sanotaanko näin. Mutta niin kuin sanoin, että ne ei ole mua koskaan kiinnostunut, se on minusta ollut semmoista nysväämistä. Tässä oli muistaakseni 194, kohan tässä oli. Joo, 194 ja 223,1 oli vääntö. Joo, semmoiset numerot tähän silloin ajettiin ja sillä meinasi silloin penkittäjä meinasi sen Porokkola Seppo, että 200 rikki kehtaa sitten värkätä savupivu vielä oikein. Mutta en kehtaa, sanon ihan suoraan. No joo, eli se on niinku moottori. Moottori on niinku semmonen, mikä silloin virran lähteenä tässä vehkeessä. Ja vaihteistonahan tässä on 5-vaihteinen suorahampainen wifi. Mulla oli tässä 4-vaihteinen niin vastaava muuten, mutta siitä petti aikoinaan 3. vaihe ja mä hommasin sitten 5-vaihteisen ja se on nyt rokannut siinä ihan kiitettävästi. Ja sitten siinä on taka-akselinahan siinä toimii järeä hiasen lukollinen taka-akseli. Välitystä en muista mikä se on. Mutta se on kuitenkin niin hiasen lukollinen taka-akseli. Ja sen kanssa ei ollut ikinä ongelmia, että se on kyllä osoittautunut lujaksi. Ja jos sitten vähän kurkataan tuonne sisälle, niin täällä on sillä niin muutamat kaveritkin katsonut, että miten ei ole homeessa niin sisältä, kun niin kauan seisynut. Selitys on hyvin yksinkertainen, että mulla oli molemman puolen ovien ikkunat auki, 10-15 milliä ikkunat ravolla, jolloin siellä kiertää ilma, niin nämä ei silloin täällä rupia homehtua. Ja tämähän on sillä, että se on tuo koelauta alumiinipinnoitettu tuolla ja kaikki toiminta toimii niin kuin millä katkaisijalla. Toki nythän tämä varmasti herätellä, tai ei nyt toimi noin vaan. Hydraulikässäri siinä, mutta ei sillä koskaan sillä, en mä saanut se oikein tehoja. Ja eikä jaksanut enempää se yrittää, että tein sen jotenkin, annon se sitten sillä olla ja sillä tappaa. Ja sitten tässä on pedalboxi se on Willwoodin jarrusysteemi ja siinä on pedalboxi tosiaan ja tuolla vasemmalla puolella, tuolla ratteeksilla vasemmalla puolella mulla on siellä käsiruviosta tasapainoa pystytään sitten porkkaamaan tarvittaessa. Tai harvoin on kesken tarvinnut porkata. Ja sitten siinä on myös tuo musta laatikko, mikä näkyy tuossa, niin se on ihan manuaalitoiminen, eli pystyy ruuaamaan. Siinä se on niin kierrosrajoitin paketti, että sillä voi hakea sitten haluttu juttu, mutta sekin oli vähän sillä tavalla, että meikäläinen on ollut aina korva-ajaja, niin kyllähän se oli sillä, että kun ruutulippu lähöhetkellä laskeutui konepelille, niin kyllähän mä pyöräytin sen aina maksimille ja otin korvat käyttöön. Että sillä minä ajoin aina ja eikä mulla elässä ole niin mistään kone sakannut sillä tavalla, että ylikierros olisi ollut ongelma, että kyllä mulla sen verran on kuitenkin korvaana sanonut hommat, mutta jotenkin mulla on ollut aina vähän hankalaa ja sillä, että jos rupeaa rajoitinta vasten pitää pätkiä, niin se pätkiminen siinä jotenkin mulla se on sillä vähän pukannut aina vastaan jostain. Mä pitäisin korvalla sinne kierroksille ja sillä mennään ja ei muuta kuin seuraavaa pesää. Joo, niin tämmönen ja niin.
ja ovipahvit siinä on ja totta kai tietenkin vaihteen väliin lyhentäjät siinä on ja tällä, että ei tässä nyt oikeastaan ole mitään sillä tavalla järkyttävää. Iskuvaimennusta mä en enää muista, pilsteni tuli ainakin takana. Mutta se ei ollut pilstänyt, mutta no semmoista, että se on ryökälee jäykät kylmänä. Tuntuu, että ei siellä ole kuin jäykät putket, mutta sitten kun se lämpiää, niin se ottaa ihan kivasti joustoa vastaan tuon keulapään. Mutta se vaatii sen lämpiämisen. Ne oli semmoset ne iskuvaimet ja peräkonttihan se sitten, tämähän on vielä siivoamaton, tämähän on siis hirveässä törtteessä, eli siitä välittäkö. Siinä on tietenkin akkukotelo. Kotelo tulee kumimatto tietenkin päälläkin vielä ettei oukosukuvaa ratuu ja siellä on rasetankki. Sekin on tosiaan täynnä paskaa. Kun mulla ei ollut tuo vanha polttoaineen täyttöreikä tukossa, niin sitä on päässyt paskaan, se on selvä asia. Ja sitten tämmöinen 3 Mitsuba läkypumpula, mikä nyt oli silloin siihen aikaan, niin sehän oli ihan ok, ihan perussetti, että näitä löytyy vähän joka janttarilta näitä pumppuja ja tuskin nostakaan nyt enää toimii yksikään vähäpäälle. Ja siinä on sillä, että siinä on 2 pumppua on koko ajan päällä katkaisijan kautta ja yksi on sitten varalla. Ja siellä on sitten ohikytketä nappi sitten penkkien välissä, että mikäli pimenee jostain syystä pumppuja ohjaus releen, niin se voidaan kytkeä suorakytkennällä ilman ohittaa kaikki, niin saa suorakytkennällä sitten pumppua hakkaamaan sillä tavalla, niin. Se pääsee eteenpäin. Ja kerran se on sillä tekikin aikoinaan. Kerran se tekikin sillä ja otan tästä kiertää, kun tässä on tätä romua vähän haatulla eessä, niin siinä tosiaan näkyy niitä tietynlaisia ajansattoiskuja. Tässä oli muuten vanteet, taisi olla kuule, niin muistelen, että oliko ne nämä vanteet, jotka oli tietyn mallin sitikasta. Talvipiikällä, jommassa kummassa oli sitika ja toisessa saavi, jotenkin näin se meni. Tai en mä enää ole ihan varma. Mutta sitika mun tuntuu, että oli jommat kummat. Joo, siinä vähän tuon suopokerrallisen Rovaniemellä, niin koivu meinasi hyökätä päälle, niin se otti pikkusta suutelua tuohon. Mutta potkimallahan nustakin selviää, kun potkii suoraksi. Ei se ole sen kummempaa. Ja täällä on sitten tosiaan niin tämmöistä urasta, kun on noussut. No talvirallit varsinkin, niin on vähän semmoisia viheliäisiä, että jos se siitä urasta pomppaa ja riittävä syvä ura on, niin kyllähän siinä melko äkkiä tulee matkusta. Niin tuossa vähän käytti kovan penkan puolella niin vähän sukeltelemassa ja täällä. Mutta muuten kyllä niin vehe laulaa kyllä hienosti ja toimii niin kaiken puolin. Niin ja moottoriosat oli vielä sillä tavalla, että siinä oli muistaakseni, mä oon itse tuon kannekin kaarannut tuohon silloin, että se ei ole ja nämähän tehtiin silloin siihen aikaan, niin nämähän tehtiin hyvin pitkälti itse, toisin kuin tänä päivänä, että kaikki ostetaan ja joku muu ne laittelee paikalleen. Mutta silloin tehtiin kaikki itse ja itse pantiin paikalleenkin, niin tässä on muistaakseni Volvon venttiilit, kun tähän laitettiin, ne lyhennettiin ja kairattiin venttiililukot oikealle kohdalle ja tällä tappaa ja sillä, että kyllä se hyvin naukuu ja ihan hyvin vetelikin, että jaksaa kyllä mennä niin vaihtelekin ihan kivasti, että ei se sillä tavalla väsähän, mutta niin toki tänä päivänä tietenkin on ne paljon hurjempia laitteita, mutta tää oli sen aika kauan menopeli ja ei tämä minusta sillä huonommasta päästään. Ja tämähän nyt on tarkoitus tämä auto mulla laittaa tämmöisenä kuosina, eli siinä on kerralliarvet nähtävillä, eli aito patina sillä sektorilla, niin ajattelin kokeilla, että jos sen vaikka saisi kilpiin. Sitten kun tämä vuoro tulee sitten tehdä. Jonkun verran vähän on tätä muutakin
tekemistä niin töiden osalta ja muutenkin harrastevälineitä, niin ei pysty aina keskittyä, eikä piti hyppiä autosta toiseen. Täällä on vähän semmoista säännöllisyyttä kuitenkin, että yksi kerrallaan valmiiksi, niin se on vähän niin kuin selkeämpää. Ja siinä on mun vanhat piikkirenkaatkin on vielä siinä. Sillä ja ei ihan oli kiva. Tuolla oli vettä sutia tuolla pitkin mettäteitä täysille. Mutta joo, enemmän ei enää ole pitkiä aikoja. Mitähän sitä tuli joku 12 vuotta sillä harrastettua sitä ja kiva hommahan se oli. Ja nämä oli vähän sitä aikaa, kun silloin tuo Markus Grönholmkin oli pikkupoika ja ajoi P-malli Askoonalla silloin ja Samoeralle ajettiin. Sitten oli tämä Kakerandeli, niin oliko se nyt TI 404 Talpotti, sininen sillä se veteli semmosella menemään. Joo, voi että niitä aikoja. Kyllä se on muuttunut, kuulkaa paljon tästä ajasta, että se pitäisi tavallaan niin aikahyppy taaksepäin tehdä, että niitä itse värkkäillään kotitalleissa ja kasaillaan itse ja sitten lähdetään pahtamaan. Ei silloin ei se ollut se raha, joka sitä puhutteli, vaan se oli se tekijä aina. Ja tänä päivänä se on sillä, että kello on paksu lompakko, niin kyllä sillä on melkoinen valta näissä hommissa. Ja siinä se varmaan oli mullakin yksi syy se just, että kun lompakko ei vaan riitä, niin se on silloin aikansa elänyttä systeemiä, että pitää osata topata johonkin. Ja tällä tavalla, ja toki tulee siinä paljon muutakin tietenkin ikää ja viisautta ja kaikkea, mitä siinä ikinä tuleekaan. Mutta sillä ja joo, ja onhan siinä 9 tuuma takajarruthan siinä on. Ja ei sitä mä nyt levyjä muistakaan. Mutta niin kuin sanottu tosiaan, että tätä on niin kauan sitten tehty, että mennään unohtua. Ja pitkä rallihistoriahan tällä autolla sillä on, että tämä on niin erilaisissa kuosissa ollut silloin aikoinaan jo kilpautuna, niin kuin tämä mulle tuli tämä roppa, että onkohan se jostain 80-luvun alkutaipaleelta jo tällä kilpailuhistorialla tällä vehkeellä. Väärin muista enkä hirveästi valehtelisi teille. Mutta sillä pitkä kuitenkin on kilpailuhistoria ja on se joskus kaajettukin. Minä en toki ole katsonut, mä vaan huomasin sen tuossa korissa, kun mä tein vehettä, niin huomasin, että kattoisia on joskus ainakin vaihdettu. Joo, mutta onhan se pikkusen kärsineen näköinen tällä tavalla näin, mutta niinhän sitä on vähän itsekin kärsineen näköinen. Niin, eikö se vähän on niin, että auto on isäntänsä näköinen ja isäntä on autonsa näköinen vai oliko puhuttuko se koirasta sillä? En tiedä, mutta sillä toimiva autos on muuten niin ollut sillä, että en mä usko, että siinä nyt mitään hirveätä on, kun mä se henkiin herätä ja tällä, niin kunhan se vuoro tulee, niin puhutaan katsoa. Mulla ei ole uusia koremmisia, että ei sitä uskalla tuommoisella vanhalla remmeillä kokeilla käyntiin. Se on liian riskipeli ja semmonen. Tuo kärry on pysynyt kyllä niin minusta ihmekin hyvänä, jos ajatellaan, että kun mä sen tekin, niin tosiaan 20 vuotta sitten, niin se voi melkein sanoa, että lähestulko siinä kunnossa, kun sain tehtyä se. Paitsi nyt totta kai niin mennyt tuommoista valovartaa poikki ja sähkötekunnolla toppelaita, kun on hapeettunut ja tällä, mutta tuolla yleisottaen niin käsittämättömän hyvässä kunnossa pysynyt. Täytyy kyllä ihmetellä. Mutta ei se mitään, niin. Ollaan jonakin ja tällä tavalla ja niin kuin sanottu, että kaikkea se minäkään en älyä enkä kerkiä kirjoitella kun kertoo ja tällä, niin. Kysyä saa. Huonoja kysymyksiä ei ole olemassakaan ja eikä typeriä kysymyksiä, että ei muuta kuin rohkeasti kysymästä kysyttävää, niin minä koitan parhaani mukaan vastata ja tällä tavalla, mutta
semmoinen, onhan tätä monta kertaa tietenkin yritetty ostakin, mutta kun eipä se auta myyäkö. Ei sitä kukaan mitään maksaa ja nämä on sitten sillä tänä alkanut ja enää löytää mistään näitä. Ja kotonahan mulla on tämmönen niin vakiohylsynä rullaavana. Eli ilman konetta ja vaihelaatikkoa, niin tämmönen kori mulla löytyy kotoa, pyörillä oleva. En muista vuosimallia, mutta ei se näillä, kun puhutaan ykköskoppasesta, niin eipä sillä ole mitään väliä. Tässä on niin 75 alkuvuoteen asti tehty tätä koria vuodesta 68. 68-75 ihan alkuvuoteen. Niitä on vähempi niitä 75 puolella rekisteröityjä ykköskoppasilta. Sieltä ne on enemmänkin se, mihin on päättynyt. Mutta joo, tämmönen hieno rallipatina päällä ja katsotaan, jos siitä tulisi meikäläiset käyttöauto jossain vaiheessa ihan tän näköisenä, kun se on nyt tässäkin. Mutta ei mitään, niin katellaan homma, mitä näyttää ja otetaan seuraavana sitten vaikka motskareita. Tuossa niinku, ei hätä keskittymään siihen asiaan. Olkaa te jonnaan siellä, niin minä oon jonahin täällä. Okei, morjes.